Ketseristä kun lähdettiin, niin piti tulla rauhallinen purjehdus. Kieli 4 metriä sekunnissa tuulessa, mutta tuulihan sitä nyt sitten aika paljon enemmän ja aallokko oli aika vastasta ja sadekuuroja, eli kaikkea muuta kuin mitä ennuste oli. Keskinopeudiksi tuli noin 6 solmua kuitenkin. En tiedä, kuuluukohan tuo ujellus videolle. Aikamoista hässäkkää. Mä oon 3 paksulla köydellä kiinni tuossa yhdessä paalussa, joka pitää tämän veneen paikallaan. No on nokka tietysti kiinni, mutta ei se sinne ota tuo tuuli. Kumpaankin takaknaapiin on köydet ja sitten on tuonne keskiknaapiin, joka pitää sen, ettei mennä laituriin kiinni. Tämmöistä tuulta on ollut aamusta asti. Pitäisi loppua illalla, toivon mukaan. Puuskat on aikamoisia. 12 metriä jatkuva ja puuskat on varmaan aika paljon enemmän. Mutta täällä ollaan laiturissa. Jotkut sentään tykkäävät kovastakin tuulesta. Siellä oli Fehmarnissa oli nuo foil-festivaalit koko viikonlopun ja siellä oli jengiä vaikka kuinka paljon. Nyt alkoikin jo tuntua siltä, että alkaa kotivedet kohta jäämään taakse. Kiilin kanava kumminkin on semmoinen käännekohta ja yksi checkpointti meillä ollut kun ollaan tähän reissuun lähetty. Alkaa uudet kujeet, eli vuorovedet ja uusi meri. Kiilin kanavan edustalla oltiin yötä ennen kuin mentiin itse kanavaan Stickehörnin vierassatamassa ja meillä onnistui kyllä sieltä Stickehörnistä lähtö sinne Kiilin kanavan suulle aivan satanolla hienosti. Lähdettiin satamasta ja lopussa pikkasen piti kaasua pistää lisää, että ehdittiin vielä siihen samaisen ryhmään. Eli meidän ei tarvinnut yhtään odotella siinä sulkujen suulla sisäänpääsyä. Kiilin kanavassa se laituri on tosi matalalla ja fenderit pitää olla ihan niin, että ne tulee vesiraja vedessä suurin piirtein mukana. No tässähän oli sitten hauska sattuma, kun Birgit hyppäsi sitten tietysti tonne laiturilla laittamaan köysiä kiinni ja saatiin köydet kiinni ja kun Birgitin piti päästä ylös sillä pikkasen huonolla jalallansa, niin ei siitä kyllä nyt sitten tullut mitään. Mutta onneksi naapuriveneestä edessä tuli mieshenkilö kanssa auttamaan ja punnerrettiin Birgit sitten takaisin veneeseen. Ikävä kyllä ei saatu videolle sitä, mutta siinä olisi ollut pientä aineesta kyllä vaikka mihinkään. Kiilin kanava voitaisiin mennä yhdessä päivässäkin läpi, mutta me oltiin päätetty jo etukäteen, että ollaan matkalla yötä ja Rendsburgin
satamassa, joka on noin puolivälissä. Oltiin siellä ja oikein mukava kaupunki. Kannattaa kyllä ilman muuta käydä, jos Kiilin kanavaa menee läpitte. Renspurista jatkettiinkin sitten matkaa eteenpäin Brunspytteliin, joka on Kiilin kanavan Pohjanmeren puoleinen pää. Se taisi ollakin toistaiseksi halvin yöpyminen 10 € yö meidän veneelle, 12 metrin veneelle. Tai 11,98 itse asiassa, jos tarkasti katsotaan. Oltiin Brunspyttelissä 2-3 yötä ja siellä olikin sitten tarkempaa taas se lähteminen, kun piti katsoa, että koska siinä joessa on myötävirta, ettei vastavirtaan lähetä. Ja vähän siinä oli jännää, kun kaikki köhäili toisiansa Brunspyttelin satamassa, että kuka lähtee ensimmäisenä. No me lähdettiin ensimmäisenä sitten ja kaikki lähti meidän perään sitten odottelemaan, että päästään sulkuihin ja siitä Elbejoelle. Brunspyttelissä emme olleet ainoat suomalaiset. Nana 3, suomalainen vene kanssa, oli tulossa etelästä ja menossa kotia kohti. Sulusta päästiin ulos 14.40 ja siitä lähtikin sitten matka kohti Cuxhavenia. Meillä oli aika hyvä virtaus merelle päin, kun tultiin Cuxhavenin satama-aukon kohdalle ja näytti se hurjalta, kun nokka oli 45 astetta vastavirtaan ja melkein poikittain tultiin sisälle, mutta niin vaan päästiin ja se näytti muuten siinä mennessä niin kaposelta, että mahtuuko tosta. Tosin jälkeenpäin katsottiin sitten siellä maista päin sitä, että onhan se nyt varmaan 50 metriä leveä tai jotakin. Cuxhavenissa oltiin sitten muutama päivä ja jännä oli, että satamakonttorissa ei kyselty veneen nimeä, ei kyselty mistä ollaan. Maksettiin vaan sinne satamakonttoriin ja se oli siinä. Lidlissä käytiin kaupassa, olisiko ollut reilu kilometri satamasta. Siellä oli hyvä valikoima. Cuxhavenista kun lähdettiin, niin edessä oli tähän asti pisin purjehdus. Tarkoitus oli mennä Vlielandiin, mutta siellä oli kaikki paikat kiinni, joten Den Helderistä tuli sitten se meidän päätepaikka. Cuxhavenista kun lähdettiin, niin saatiin kyllä aika lailla opastusta sitten paikalliselta liikenteen ohjaajalta. Komensivat heti kun tultiin vähänkään väylän puolelle Elbejoissa, niin heti tuli komentoa Amanda, keep right. Eli pysykää oikealla, vaikkei siinä yhtään laivaa kyllä tullut, mutta oli vähän matalaa siinä ihan reunan takana, niin ei oikein ollut kiva mennä väylämerkkien väärältä puolelta. Ennen Vlielandia hulu ilmestyi meidän tutkaheijastimen päälle, jossa on siis tämmöiset monen sentin piikit, ja me nimettiinkin se fakiripuluksi kyllä. Ihan tyytyväisenä se oli siellä. Vlielandista Den Helderin oli kyllä sitten aikamoista röykytystä. Lähdettiin yötä myöten, toinen yö siis, ajamaan moottorilla kohti Den Helderiä ja siinä oli aikamoinen aallokko, siis vasta aallokko ja minä laskin, että en halua olla Den Helderissä pimeän aikaan, eli
ennen kello 6 ei saisi siellä olla. Mentiin 2-3 solmua moottorilla vasta aallokkoon. Aallot löi kyllä hyvin kannen ylitte. Oli pikkasen jopa vähän, ei nyt vaarallinen, mutta semmoinen vähän pelottava keli pimeässä mennä ja kovassa tuulessa ja aallokossa. Mutta päästiin Den Helderiin mukavasti ja aamulla kiinnityttiin siihen sulun eteen, koska tämä satama, mihinkä me oltiin menossa, se on sulun takana ja sunnuntai-aamu, niin ei ollut mitään käsitystä siitä, että koska se sulku siinä aukeaa. Menimme nukkumaan siis aamu 6 ja 8 aikaa sitten ihmettelin, kun vene keikkui ja menin katsomaan ulos, niin kun se on sotilassatama, niin siellä oli paikallinen sotilasvalvoja, veti omalla valvontaveneellänsä siinä aaltoja meidän kylkeen, niin että varmasti herättiin hän siinä ja lopulta päästiin sitten Den Helderin satamaan. Sulku aukesi 8. Porukka siellä oli. Eilen laulettiin Happy Birthdaytä. Siinä on kippari ja hänellä on yksi aputyttö, nainen. Kaksistaan ne hoiti. Kyllä hienosti perutti tonne, mistä ne lähti nyt eilen. No niin, mennään kauppaan. Den Helder on kaupunki Pohjois-Hollannin provinssin pohjoiskärjessä ja siellä on noin 60 000 asukasta. Me vietettiin aikaa itse asiassa 3 viikkoa Den Helderissä, josta 1 viikko käytiin Suomessa
kesä-heinäkuun vaihteessa. Ja kaupungissa on Alankomaiden laivaston keskus ja Alankomaiden kuninkaallinen laivastoakatemia sijaitsee tässä kaupungissa ja se näkyy kyllä kaupunkikuvassa. Sen Den Helderin yksi nähtävyyksiä on se Wilhelmshoodin vanha laivastotelakka, joka oli siinä ihan vieressä, meidän vierasvenesataman vieressä. Oikein mukava paikka, yksi mukavimmista paikoista tähän asti matkaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Amandan seikkailut jatkuu tässä taas eteenpäin. Katsotaan kuinka pitkälle päästään seuraavassa jaksossa. Morjens!